Tällä viikolla vietetään meidän liepeä teemaviikkoa. Sen tarkoituksena on tehdä koko kylästä sellainen paikka, jossa kaikenikäiset kyläläiset voivat tuntea olonsa turvalliseksi ja arvostetuksi. Olipa kyse kotipihasta, koulusta, työpaikasta, harrastuksesta tai kylän raitista, kenenkään ei pitäisi joutua kiusaamisen, syrjinnän tai ilkivallan kohteeksi. Kun arvostamme ja kunnioitamme toisiamme, kaikilla on hyvä olla. Jotta Lievestuore olisi meille kaikille paras mahdollinen kotikylä, riittää, että muistat nämä 2 asiaa. Ole ystävällinen ja huomioi toiset. Ystävällisyys ja toisten huomioiminen ovat pieniä tekoja, kuten hymy, tervehdys tai auttaminen. Ne eivät maksa mitään ja niistä tulee hyvä mieli myös sinulle itsellesi. Lisäksi pieni ripaus rohkeutta auttaa tilanteissa, joissa huomaat jonkun toimivan tavalla, joka ei edistä yhteistä hyvää. Rohkeus puuttua epäasialliseen käytökseen saattaa tuntua vaikealta, mutta sitä voi harjoitella. Jos näet roskaamista, sotkemista tai kiusaamista, älä sulje silmiäsi. Jos tilanteessa toimiminen on vaikeaa, ota asia puheeksi muiden kanssa ja toimitaan yhdessä sen ratkaisemiseksi. Lasten kannattaa pyytää apua aikuiselta ja aikuisilta toivotaan tukea ja perään katsomista. Hyvä ja ystävällinen käytös koskee myös sosiaalista mediaa. Noudata somessa samoja käytöstapoja kuin kasvokkain. Keskustele asiallisesti, vaikka olisit eri mieltä. Kiusaaminen, vihapuhe ja pilkkaaminen eivät kuulu hyviin käytöstapoihin. Muista, että ruudun toisella puolella on ihminen. Aina. Kun yksittäisiä pieniä hyviä tekoja kertyy paljon, niistä kasvaa suuri muutos. Me kaikki yhdessä teemme sen mahdolliseksi. Kylällä toimii myös useita erilaisia yhteisöjä ja verkostoja, jotka ylläpitävät ja kehittävät Lievestuoreen yhteisöllisyyttä. Tervetuloa mukaan! Lopuksi minulla on teille kaikille haaste. Tee joka päivä ainakin 1 ystävällinen teko. Se voi olla tervehdys, avun tarjoaminen, kannustus, suositus tai vaikkapa mukava viesti somessa. Yhdessä teemme meidän Liepeestä kylän, jossa on hyvä asua, elää ja olla. Kaikille! Oikein mukavaa päivää kaikille!